Böö. Nyt ollaan tultu tänne Diagnolle. Kyllä. Ja nyt meillä on tarkoitus vähän tutkailla, kun on niin paljon nyt puhuttu näistä huonoista sähköauton akuista, että millä me saadaan nyt selville, että mikä akku on huono, niin teillä on ilmeisesti nyt sitten semmoinen testeri. Joo, eli Avilo-testilaite on tällä hetkellä markkinoilla käytössä paras laite, jolla pystytään selvittämään korkeaniteen akun kunto, ikääntyminen luotettavasti ja vertailukelpoisesti. Vakuutukset kesäautoille, käyttöautoille, lapsille, kodille ja kaikille muulle tärkeälle osoitteesta pohjantähti.fi/keskisuomi. Kerro vähän, kuka sä oot vielä. Joo, eli mä oon Penttisen Miska, toimin teknisenä asiantuntijana Diagno Finlandilla. Tää näyttää olevan vähän näitä aiheita, että on vähän tällaisia purettuja ja kolaroituja sähköautoja täällä halli täynnä. Että minkä takia ne on täällä? Meillä Diagnolla tehdään teknistä koulutusta auto maahantuojille, jälleenmyyjille, erilaisille niin kuin korjaamoketjuille. Ja nämä on meidän koulutusautoja tässä. Et esimerkiksi meillä on tällä viikolla ollut jännitettyä koulutusta tästä maksuksesta. Esimerkiksi on purettu akku. Tesla on meidän oma auto, jota on tuossa tutkittu. Sieltä korkeajänteen järjestelmiä ja muita järjestelmiä, ja siitä sitten tehdään koulutusmateriaalia. No, tämäkö se on nyt sitten se laite, millä se voidaan testata? Joo, tässä on Avilo-testilaite, ja laite on hyvin yksinkertainen käyttää, eli tyypillisesti laite laitetaan OPD-pistokkeeseen, poikkeuksena Teslat, joihin on omat adapterikaapelinsa, jotka toimitetaan sitten laitteen mukana. Siis Teslalla on, tämä kytketään jonnekin penkin alle. No se riippuu vähän mallista, että mihin se kytketään, eli Model 3 ja Y-hyn kytketään eri paikkaan kuin sitten taas S ja X. Teslastakin löytyy OPD-2-pistoke, mutta sieltä ei ole oikeastaan mitään tietoja luettavissa. OPD2-pistokehan perustuu siis päästöstandardeihin, ja sen takia se ei ole pakollinen sähköautoissa. Okei. No nyt siis, oliko niin, että tässä on niinku kaksi erilaista testiä? Joo, on. Eli premium-testi on se kattavampi testi, ja siinä korkeaniteen akun todellinen kapasiteetti selvitetään. Eli ennen testiä korkeaniteen akun varaus ladataan 100%, ja sitten ajamalla puretaan tyypillisesti noin 10%, ja siinä tosiaan saadaan selvitettyä se akun todellinen kapasiteetti. No entäs se nopeampi sitten? Nopeampi flash-pikatesti pystytään suorittamaan missä varaustilassa tahansa, ja testi kestää noin 3-5 minuuttia, ja tosiaan siitä saadaan tyypillisesti luettu valmistajan ilmoittama sohi sekä Aviloon pisteytys 0-100 sille korkeaniteen akun. Mutta se perustuu siihen auton antamaan Se perustuu osittain siihen auton antamaan tietoon, mutta Avilolla on hyvänä puolena se, että ne on kerännyt niillä premium-testeillä valtavan määrän tietokantaa. Ja autosta saatavat tiedot verrataan siihen tietokantaan, eli sillä pystytään pisteyttää tämä Avilo-pisteytys. No miten se tarkkuus nyt sitten, jos se tekee sen pikatestin verrattuna siihen pitkään testiin, niin mitä eroa siinä tarkkuudessa on? Tyypillisesti, jos se korkeaniteen akku on kunnossa, niin tavallaan korreloi aika hyvin toisiaan, mutta se valmistajan ilmoittama SOH-arvo kuvaa akun ikääntymistä pitkällä aikavälillä. Joo. Ja valmistajat käyttää erilaisia korjauskertoimia, sillä tämä niin SOH-arvo ei ole mikään standardinmukainen arvo. Okay. Esimerkiksi tietyissä merkeissä ja malleissa voi olla, että valmistajan ilmoittama SOH-arvo on aina 100%, vaikka todellisuudessa se kapasiteetti on alentunut. Mitä ne on ne merkit ja mallit? Tyypillisesti Hyundai ja Kia on sellaisia, mistä tuntuu, että aina kun tekee Avilo flash-pikatestin, niin siellä on valmistajan ilmoittama SOHI 100%. Okei, mutta sitten sillä pitkällä testillä se selviää se todellinen. Joo, pitkällä premium-testillä niin selviää se todellinen kapasiteetti. Ne ei todellakaan ole sitä 100%, mutta aika hyvin ne on pääsääntöisesti kestänyt. Et musta tuntuu, että tyypillisesti ne on ollut yli 90% silti, mitä niistä on mitattu. Sekä niin kuin siinä premium-testissä että flash-testissä näkee tietysti, jos autossa on esimerkiksi kennovika, niin se tyypillisesti näkyy kennojännite erona. Eli jos kennojännite ero on suuri, niin silloin siellä joku kenno on niin sanotusti kyykännyt. Tässä ei nyt näy mitään näyttöä, niin mistä se saadaan se tulos sitten? Tulos
tulee oikeastaan kummassakin testissä sähköpostiin. Okay. Eli tämä laitteen sisällä on SIM-kortti ja tiedot lähetetään sitten Avilon palvelimelle ja sieltä tulee sitten pikatestissä ennalta määritettyyn sähköpostiin raportti ja premium-testissä se saadaan sitten asiakkaan sähköpostiin konfiguroitua. Okay. No mitä, pitäisikö meidän sitten kokeilla, että mitä toi mun bussinakku näyttää? Että kokeillaan se on ihmeessä. Nyt 32 000 kilsaa ajettu ja vuoden verran ollut. Joo. Eli tosiaan testilaite kytketään OPD-pistokkeeseen. Mulla on tässä nyt jatkojohto, niin se on helpompi käyttää. Joo. Pitääkö auto olla jossain tietyssä tilassa? Joo, eli auto asetetaan ready-tilaan. Tuolta nähdään, että laite luo yhteyttä autoon. Voidaan toi sininen valo. Sininen valo, joo. Eli pitää olla ajosuunta valittu vai? Joo, kyllä. Sillä varmistutaan, että auto menee ready-tilaan ja kaikki ohjaalaitteet herää tuolta. Monesti tyypillinen virhe on se, että auto ei ole ready-tilassa, että se on ikään kuin virrat päällä, mutta silloin kaikki ohjaalaitteet ei ole hereillä ja testi jää kesken. Okei. No nyt toi muuttuu sitten vihreäksi. Toi. Se muuttuu vihreäksi. Testin etenemistä voi seurata testilinkin kautta. Periaatteessa tämä vihreä valo indikoi sitä, että testi on mennyt läpi, mutta on havaittu, että Suomessa nettiyhteys on vähän heikommanlainen, niin kannattaa tarkistaa aina tuon testilinkin kautta. Autosta on tunnistettu valmistenumero ja testin tietoja käsitellään. Eli odotetaan, että tuo pallukka menee tuosta loppuun asti. Joo. Onko tämä yhtä nopea tai hidas kaikilla autoilla vai onko niissä jotain eroja? No kyllä se tyypillisesti on yhtä nopea, 3-5 minuuttia. Jotkut tuntuu, että menee nopeammin, mutta se voi joskus johtua ihan kuu- ja tähtiasennosta, miksi se menee nopeammin. Ja joskus voi olla, että täytyisi laittaa kuljettajan turvavyö kiinni, niin se voi joskus nopeuttaa sitä testin läpimenemistä. Ja oranssimerkkivalo tuolla vilkkuu, niin se kertoo, että tietoja lähetetään ja vastaanotetaan. Joo. No kellä näitä laitteita nyt sitten on? Laitteita on esimerkiksi e-expert-korjaamoilla ja muillakin korjaamoilla. Autoliikkeet on ottanut näitä, että ne tekee vaihtoautoihin itsenäisesti testejä ja nimenomaan näitä flash-pikatestejä. Joo, no sellaisen rintajoupilla näinkin, että niillä oli joka sähköauton ikkunassa se raportti. Joo, että monet vaihtoautoliikkeet tekee kaikkiin sähköautoihin. Onko ne yleensä tehty täällä pikatestillä? Joo, tyypillisesti pikatestillä. Joo. Pystyykö nyt sitten pystyykö kuluttaja nyt itse sitten käyttää tätä laitetta? Voiko tällaisen hankkia itselle? Oliko teidän kotisivuilla oli joku? Joo, siis meidän verkkosivuilta pystyy tilaamaan testin niin kuin Vuokrakäyttöön. Kuinka kauaksi aikaa sen sitten saa? No se on ladattavissa hybrideissä 7 vuorokautta ja täyssähköautoissa 14 vuorokautta se vuokra-aika. Ja perustuu siihen, että ladattavissa hybrideissä se premium-testi, eli se pitkä testi, tehdään yhden ajosuoritteen aikana. Pystyykö siinä tekemään vain yhden testin? Joo. Kyllä. Aivan. No mennään nyt sitten katsomaan tuloksia. Katsotaan tuloksia, mitä meillä on. Nyt sulle tuli se raportti sinne. Joo, raportti on täällä ja täältä näkyy esimerkiksi akun varaustila suoritushetkellä ollut 40%. Onko sillä vaikutusta tuohon tulokseen? Periaatteessa ei, mutta sitten teknisesti jos ajatellaan, niin kennojännite erot on todennäköisesti korkeammat siellä varauksen yläpäässä sekä silloin kun varaus on alhainen. Joo. Eli kennojänniteero, jos katsotaan, niin se voi olla, että sillä on jonkin verran vaikutusta, mutta Avilo ottaa nämä tämmöiset korjauskertoimet huomioon sitten, kun tehdään tämä pisteytys. Eli tuo 40, 50, 60 voisi olla ihan hyväkin alue sitten siihen testiin. Kyllä. Ja tosiaan yksilöintitiedot löytyy. Avilo pisteytys 99/100, eli aika hyvässä kunnossa näyttäisi olevan akku. Sitten täältä katsotaan lisätiedoista. Kennojännit erot aina tietysti kiinnostaa, eli suurin kennojännitteen poikkeama on täällä 3,9 millivolttia, eli todella tasaiset on kennojännitteet. Ja täällä nyt näkyy valmistajan ilmoittama SOH-arvo on 100,45%. Miten se voi olla yli 100? Joo, no se perustuu nimenomaan siihen, kun mä sanoin tuossa aikaisemmin, että nämä valmistajan ilmoittamat SOH-arvot
kuvaa sitä akun ikääntymistä pitkällä aikavälillä. Joo. Ja kun nyt on kyseessä todella tuore auto, niin siinä todennäköisesti on alkuperäinen sohjelu yli 100%. Okei, joo. Eli se on voinut kuitenkin vähän laskea. Jos... On se varmasti siitä laskenut. Mä oon joskus nähnyt 103% tai jotain vastaavaa, mutta se on uusissa autoissa monesti näkyy, että se voi olla yli 100%. Joo. No mikä on huonoin, minkä oot nähnyt? Huonoin? No jos puhutaan nyt itse tuosta SOH-lukemasta, niin kyllähän niitä on nähty ihan 40%. Joo. Mutta ne on todennäköisesti siellä on niinku yksittäinen kennovika ja se yksittäinen kenno sitten laskee sen koko akun soharvan. Minkä ikäisiä autoja ne on sitten ollut? Nekin aina vaihtelee, mutta kyllä mä sanoisin, että se on jo pikkusen iäkkäämpi auto. Olisiko ollut tyypillisesti 5-6-vuotiaasta. Vähän voi olla iäkkäämpääkin. Joo. Et se tietysti ei aina sano sitä auton ikää, että milloin se kenno sieltä viottuu. Et voi olla takuikäisessäkin autoissa ihan hyvin kennovikoja. Ja tässä Avilo-testissä on se hyvä puoli, että auton mittaristo ei välttämättä kerro, että siellä on mitään vikaa autossa, mutta sitten voi olla, että täältä tulee niin sanottu safety issue -vika. Eli Avilo-pisteytystä ei voida luoda, tämä menee punaiselle tämä raportti, ja sitten kennojänniteen eroissa esimerkiksi voisi näkyä, että siellä on niin kuin merkittävä kennojännite ero. No nyt tässä on tämmöinen vähän pikkusen rutattu Tesla, niin voitaisiko me tällekin tehdä testi sitten samalla? Joo, kyllä tähänkin pystytään tekemään testiä. Tämän auton historiahan on, että tämä on vakuutusyhtiö lunastama auto, ja me ostettiin tämä sitten tosiaan koulutuskäyttöön. Meillä oli akkujen elinkaarihanke käynnissä. Haluttiin tutkia sitten, että millä tavalla korkeajänniteen akku käyttäytyy sitten kolaritilanteessa, ja pystytäänkö sieltä esimerkiksi sen jälkeen vaihtaa komponentteja ja miten ne on korjattavissa. No onko tässä niin kuin akku viottunut tämän kolarin takia? No tässä ei ole kolarin takia viottunut akku, mutta nyt viime viikolla itse asiassa koulutuksen yhteydessä havaittiin, että täällä on kennojännite poikkeama tässä autossa ja tässä akussa. Ei ole keretty vielä tutkimaan, että mistä se mahdollisesti johtuu. Okay. Mutta tehdään tähän pikatesti ja katsotaan, miltä semmoinen safety issue vika. Paljon tällä on ajettu? Täällä on ajettu 54 000 kilometriä. 54 000, joo. Ja täällä on takapenkillä. Täällä on takapenkillä, joo. Tesla Model 3 ja Y:ssä löytyy takapenkiltä. Ja täältä otetaan liitin auki ja laitetaan adapterikaapeli tuonne väliin. Noin. Ja sama juttu, että pitää olla taas virrat päällä, eli kyllä. Kuskipukilla. Eli sama proseduuri. Mikä teidän kokemus on, että kuinka luotettavia tai kuinka suuri ero pikatestillä ja premium-testillä on? No, niin kuin tuossa aikaisemmin sanoin, niin silloin kun akku on kunnossa, niin kyllä ne silloin korreloi aika hyvin toisiaan, mutta sitten jos siellä on vikaa, niin silloin premium-testissä näkee kyllä paremmin sen. Joo, että mitä vanhempi, niin sitä suositeltavampaa varmaan se premium-testi sitten olisi. Vian esiintyminen, niin se ei välttämättä aina täysin korreloi siihen auton ikään. Toki tietysti mitä enemmän autolla on ajettu, niin voi olla, että sitä enemmän siellä sitten vikoja tulee. Nyt tosiaan saatiin testi suoritettu. Ja tulos on epäilyttävä. Kyllä, eli siellä on havaittu nyt jotain poikkeavaa ja tämä testi menee manuaaliseen käsittelyyn. Joo. Mutta me on tähän autoon tehty viime viikolla just testi, ja siinä havaittiin se kennojännite poikkeama, niin voidaan tuosta katsoa, miltä se tulos sitten näyttää, kun Toni lähettää sen mulle. Joo. No niin, nyt sä sait tuloksen sinne. Joo, eli niin kuin sanoin, niin silloin jos autossa on vikaa, niin raportti menee punaiselle, ja täällä ykkössivulla kerrotaan, että kennojännitteiden analysointi epäonnistui. No täällä todennäköisesti käännöskukkanen on kyseessä, mutta kakkossivulta tähän lisätietoa, eli havaittu korkea kennojännitevaihtelu. Ja tuolla on 622 millivolttia, eli paljon. Siellä on aika paljon eroa. Ja tosiaan tässä Avilo Flash-testissä niin tämän safety issue rajat on mallikohtaisia, eli tässä kolmosessa on ton safety issue raja 168 millivolttia, mutta se voi olla esimerkiksi Volkswagen-konsernin autoissa 90 millivolttia. Okei. Ja minkälainen tietokanta Avilolla sitten on tuolla? Monta autoa ne on jo testannut? No kyllä siellä on kymmeniä tuhansia autoja testattu. Joo. Kauan tämä on ollut käytössä? No tämä on ollut Suomessa käytössä nyt puolisentoista vuotta.
Ja Avilo on ollut markkinoilla, sanoisin, olisiko se 2,5 vuotta ollut. Joo, right. No mutta mä saan nyt siis tuon käyttöön ja nyt mä lähden sitten muutamia autoja tässä testailemaan. Joo. Noin viikon aikana. Joo. Ja katsotaan, mitä tuloksia katsotaan, niistä sitten saadaan. Katsotaan, mitä tuloksia tulee. Jännityksellä odotamme. Että kyllä. Löytyykö huonoja sähköauton akkuja tässä viikon aikana? Että joo. Miten, onks jotain näppituntumaa, että jos mä nyt testaan 5 tai 10 autoa, niin monta niistä on huonoja? No riippuu, mitä autoja sä testaat. Mitä sä sanoisit, että on niinku todennäköisiä? Jokut vanhat Nissan Leafit. No sekin vähän riippuu siitä, että minkälaisia tuloksia sieltä lähdetään etsimään. Että jos ajatellaan, että rikkinäinen akku on sellainen, missä soh-arvo on alentunut, niin se ei välttämättä aina sano sitä, että se on akkurikki. Mm. Jos siellä on tasaiset kennojänniteerot, niin silloin se on tavallaan normaali. Niin, se on normaali, se on ikääntynyt se akku, mutta se ei ole rikki. Mutta tavallaan kennojänniteeroja, eli siis kennovikaisia akkuja, niin niitä voi periaatteessa olla missä vaan. Et siihen on monia eri syitä. Joo, okei. Selvä. No mut hei, kiitos tosi paljon tästä testistä. Joo. Ja katsotaan millaisia tuloksia sitten tulee. Joo. Jees. Ja käykää katsomassa Avilon sivulta, jos haluatte tilata tämän testerin, niin sieltä sen saa. Tai sitten lähimmästä e-expert-liikkeestä. Niin joo, tai siellä oikeastaan e-expert-verkkokaupasta saa tilattua. Okei. Okay. E-expert-verkkokaupasta sitten, niin sieltä. Eli joo, siellä on se ei Diagnon eikä Avilon sivulta, vaan e-expertin kyllä sivulta. Joo. All right. Käykää kommentoimassa, miltä näyttää ja mitä veikkaatte, millaisia tuloksia saadaan, kun lähdetään testailemaan. Käykää tykkää videosta ja tilatkaa kanava ja palataan seuraavalla ehkä testivideolla. Pöi pöi!